koira kalastaa. No niin. Ja tässä jaksossa tullaankin sitten Vianankoskelle. Eli onko se tämä Vianankoski nyt Maaningan puolta? Vai ei, mutta muistaisin se on Maaningata. Ja tiellä on ennenkin tullut käytyä. Vianankoskihan ei kirjolohta nykyään laittaa, niihin oli joku sairaus tullut, niin kirjolohta ei ole, mutta kuhia on, haukia, taimenta. Taimentakin pitäisi olla tässä, että kaikenlaista kalloa löytyy ja nyt lähdetään katsomaan ja tutkimaan, että mitä saalista tänään saataisiin. Joo, aloitellaan. Kalastus nyt tässä Vianassa ja mulla on tuossa ropsotti ja nyt millä minä aloittelen ja 17 sentin saira. No niin, siellähän on Vianankoskella näköjään niin kalakingi. Siellähän kalakingi lippis piässä ja semmosen kuhaa. Näinpä. Semmonen kuhaa sieltä tuli. Joo, kyllä se kuhaa varmaan ruppee pikkuhiljaa syömään. Kyllä. Sitähän kaveri kanssa. Nyt taitaa olla kuhaa kiinni. Sieltä tuli Vianan ensimmäinen kuha. Violetti Speedo. Violetti Speedo otti. Sieltä ropsotti on nyt mulla. Ropsottini. Hyvin otti. Siinä on nyt 12 senttinen ropsotti ja hyvin otti. Vihreä mikadosaira, tuo vihreä sävyinen väri on siinä nyt. Nyt on ropsotissa tuossa ja tein tommosen värin vaahan, kun on hiljasta vähän aikko, niin nyt se otti siihen legendaarisen mustan väriin. Nyt se otti siihen musta. Saira on viehenä ja siinä on nyt se musta kulta. Legendaarinen musta kulta väri ja heti otti, kun tein värin vaiho. Aika tulla syvällä tuo kuha. Sieltä tuossa ropsotti, mutta nyt minä teen tuossa pikku muutoksen. Minä pistin speedon tähän. Sieltä löytiin. Sieltä löi kuhaa kiinni. Edelleen on speedo. Mikaro Speedo, että se on kyllä niin toimiva peli kyllä kuhalle tuo Speedo, että
rekke aina toimii. Rekke aina speed up toimii. Tuossa on speedossa. Tuossa on speedossa kuvaa. Aa, se vähän uiskentelillä on siinä. Kyreistä on tämä. Kaveri on kyleistä kiinni. Tuas sieltä on kuhaa tulos. No, se pääsi irti. Tuas on tulossa, kaveri. Nyt tein tuas värinvaihto. Mutta speedolla mennä, mutta värinvaihto. Tämä on kanssa semmonen toimiva, erittäin toimiva väri. Melko monesti on. Ja on syvällä. Nyt löytyy niinku se. Sitten kun alkaa jiki olla tuolla ihan niinku tuolla. Se on tuolla tosi syvällä, niin. Silloin ollaan lähellä niinku sitä oikeita väriä. Ja monesti kun se on suupielistä kiinni ja siinä suu ympärillä vasta, niin sitten kun se imaassoo tällään tämän, niin silloin on väri kohdillaan. Katsotaan nyt mielenkiinnolla, että kaavanko se nakuttaa tähän väriin. Tuulo on ihan järkyttävä. Mulla on lisää mikki, mutta katsotaan paljonko se auttaa. Joo, tuossa on tulossa. Taas on kaveri tulossa. Väri on se sama äsken. Mikä tämä oranssi vihreä. Sieltä löi kiinni. Samaa väriä vieläkin speedosta. Oranssi vihreä. Joo, se lähti jiki suhta. Pelkällä kookulla, kun se tuli. Tähän tulloo tuossa kaveri. Kaveri tulloo sieltä. No siitä otetaan kyllä ruokakuhaa sitten. Se otti tuohon pienempään speedoon. Samaa väri oranssi vihreä, mutta pienemmässä koossa. Sieltä olisi tuossa kaveria. Kuhaa kaveri tarjolla. Speedo on tuossa kyssäsi ja väri on tuommoinen luonnollisen väriin.
Tämä on jo ihan hyvä kokous. Otetaan siitä ruokakalaa kanssa. Ja se on oranssissa. Speedossa tässä hyvässä värissä. Selästä tätä josta iso kuha kiinni. En ole varma, onko iso, mutta saattaa olla selästä iso kuha kiinni. Katsotaan, mitä sillä tullut. Se on pyrstöstä kiinni. Oho! Nyt elää epäonnistu. Nyt on iso kuva. Ei! Pyhjääs! Ai. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.